Antaa perunana. Perunana. Pari. Sen nähdä. Olipas hyvät unet. Se olen minä. Saihkva Gabriel. Minun pitää pukea päälläni. Jotain naisellista. No, tämä lettikin pitäisi leikata. Se on aina tiellä. Menen nyt kiinni sieltä. Minähän rakastan pinkkiä. Oi, pinkit sukat. Ja minä vaihdankin täällä. Minä palaan pian. Saihkuvana Gabrielina. Jotain tyylikästä pitää etsiä. En minä halua natutopukua. Mikäs tämä on? Strawberry-penikki, en halua. Oi. Hinta hiukan liian nynny. Olisiko täällä? Oi. Rin, en halua. Oi. Mitä mä oon? Onko se paljon tässä nikuun vaatikkaat? Oi. Nämä ovat hienot. Minä pistän sen. Ja laitan kyllä vähän tuolta. Tuolta angstailta, mutta ei se mitään. Pinkkiharja. Oi. Minä olen Saihkva Gabriel. No. Oi, mutta tässähän puuttuu jotakin. Minun Saihkvan nauhani, joka minulle osti Pete. Missäköhän Pete nyt on? Tuota. Mitä? Tämä on aivan järkyttävää. Jokaisen hiuksen pitää olla täysin suorassa. Nyt minä olen Saihkva Gabriel. Mutta hei, mitäs minun kaapuni on? Voi nyt pyhät tyylikkyydet sentään. Kuka on varastanut minun Saihkvan kaapuni? Mutta mistä se kaapu nyt on? Purjoja! Mitä? Kuka tämmöisiä jaksaa syödä? Minä olen kaunis! Tänne, Miku! Miksi sä olet kaapuni päällä? Koska minä varastin sen. Hei! Minä olen Saihkva Gabriel. Älä hakkaa minua näillä mikään. Au! Hei! Etkö sinä huomaa, minä en ole nainen, minä olen mies. Kato näitä. No aiku kivat. No nyt lautaa. No lauta, Krisset. No voi ku ihku. Eiks ookke? Hei, tiedätkö mitä? No mitä nyt? Perunalla on räjähtänyt kapakka. Anteeksi mitä? Minä en ole koskaan ymmärtänyt tuollaisia naisia. Kiitos. Mä olen maailmanmestari. Mä olen hapaa. Kato. Kato, kato. Eikö ole yhtään mitään? Hapo, hapo, kato. Hapo, hapo. Minulla on isompi hapa. Ei ole. Tässä on hapo. On. Ota purjus ja häivy. Anna minun kaapuni takaisin. En anna.
Mä otin sen panttivangiksi. Muuten minusta muuttuu araston nainen. Minä osaan sellaisen sytsyn. Kuules, sinä et pyydä minulle. Metenneen, sekin orjani. Hei, kuulas nyt, sinä käyt vähän tuollaiseksi joudoksi. Ihan sama. Voisitko sinä lähteä niinkun? En. Sillä minun pitäisi päästä museoon. Hei, anna mun mese takas. Ei, mä ottaisin koneen panttivangiksi. Hei, kuule, nyt se läppä meni kiinni. Siellä oli minun ja Peten keskustelu, kuule. Mut minun täytyy soittaa Petelle. Mikä se Peten numero olikaan? Täytyy varmaan kohta kysyä numeropalvelusta. Oi. Ai niin, se oli Peten kotinumero. Onkohan se kotona? No niin, nyt minä soitan Petelle. Vastaa nyt sekin tyylitajuton tolvana. Tervetuloa Pete. Hoi, terve Pete. Tätä Gabriel, mitä on asiaa? Noin kun minä suunnittelin semmoista ryöstöä täksi päiväksi. No mitä ryöstöä? Menisimme tuonne pankkiin ja sitten varastaisimme sieltä rahaa. Mutta mehän olemme tyydipodideja. Eihän me nyt voi ryöstetä mitään. Kyllä me nyt vain varastetaan. Se on minulla ollut suunnitelmissa jo 3 vuotta. Gabriel, pitäisikö tätä kertoa nyt kakastille, kun sillähän on te ohjelma. Kuules Pete, minusta on tullut maailman tyylikkäin aikuinen. Minulla on pinkkiä päällä. Minä olen oikeasti mies. Mutta Gabriel, sinähän olet vasta 18. Mitä? Mutta sinähän olet vasta 18. Niin, minä olen tyylikäs mies ja minä olen tyylipoliisista. Mutta tyydipodithan laittaa tyyliä. Anteeksi, mitä?